Hyvää loppiaispäivää kaikille katsojat. Terveiset taas tätä talista. Erä numero 8 on keilattu ja sehän oli veteraanierä. Siinä keilasivat vaihteluolla menestyksellä kuitenkin siten, että taas löydettiin ne kolme parasta ja parhaana tässä erässä heitti Rauli Raita 1316, Timo Murto kakkoseksi ja Markku Purunen kolmanneksi. Rauli Raidan peli oli hyvin hallussa, mutta viimeinen sarja, siihen tuli jotain haasteita tuolla hallin alkupäässä ja se pudotti Raulin tuloksen valitettavan alas. Hän oli ihan hyvällä vauhdilla menossa finaaliin ja näin kävi tällä kertaa, mutta kuitenkin sai erikoispalkinnon tuosta veteraanierästä. Mutta tämä nuorukainen, kun tässä mun vieressä on, hän keilasi myös siinä erässä, eli Magnus Lönnroth, joka oli erän paras ja tulosta tuli 13.47. Huikea tulos. Niin on. Miten kerro vähän sun pelistä. Sulla oli vähän vaikea alku, mutta sittenhän se lähti hyvin rullaamaan. Joo, siis peli oli aika erikoinen. Keilasin hyvin itse asiassa läpi kuuden sarjan ja kahdessa eikä ensimmäisessä sarjassa ei tuntunut vaan keilat lähtevän. Että tuplaa pidempään jono ei tullut. Ja kaksi ensimmäistä seriaa, niin ei yhtäkään heittoa ohi taskuun, mutta tulosta oli 420, vähän hädin tuskiin. Niin just. Sitten pieni turhautuminen kolmanteen sarjaan. Ja pieni? Pieni turhautuminen. Okei, okay, siis ihan oikeasti pieni. Ja vähän oli semmoinen luovutus päällä jo, mutta sitten loppui se turha puristus ja sain siihen neljänteen sarjaan hyvän alun siihen, 4-6 kaatoa alusta. Ja sitten jäi vähän semmoinen, että jos tässä nyt tekisi vaikka 7,5 viimeiset kolme, niin voisi vielä riittää. Ja siitä se boosti tuli. Ja harmittava viides sarja, kun ei tullut tuplaa pidempään. Että se jäi vähän vaan 220. Että siinä olisi voinut saada muutama 10 pinnalla lisää. Mutta sain hyvän lopetuksen ja saa vielä jännittää, että riittääkö vai eikö riittää. Niin jäi hyvä fiilis. Keilasin hyvin. Toihan on ollut ihan ilmeistä täällä, että niin sanotusti taskun löytää helposti. Kyllä. Mutta sitten saadaan ne nurkat tippumaan, se on yksi juttu. Paljon on myös puhuttu pallon pinnan avauksesta, pesemisestä. Teit sä jotain tällaisia juttuja, kun sä oot kuitenkin pelannut tässä jo aiemmin, että mitä muutoksia sä oot tehnyt tähän omaan pelistrategiaan? Joo, siis pelasin ensimmäisen erän pienillä pinnan muutoksilla. Mulla oli käytännössä himmeitä palloja ja koko kassi täynnä. Siltikään ei tuntunut pallot tarttumaan siihen rataa kiinni ja eksyin silloin vähän liian ylhäällä. Mutta nyt mä hioin yhden aika voimakkaasti auki siihen ja se tuntui toimivankin, mutta ei tullut peräkkäisiä siihen alkuun. Mutta sitten loppu oli kuitenkin samaa nöyrää peliä kuin silloin. Niin just. Käytitkö sä mitään pesuaineita siinä, niin kuin Kai Virtanen kertoi, että hän kahden kolmen ruudun välein. No se täytyy ensi kerralla, sitten tippui se nurkka. Täytyy miettiä sitä. Onko sulla varaus tuolla kirjassa? Ei ole enää varauksia. Että no vielähän sen ehti. Vielä sen ehti. Katsotaan mikä fiilis. Näin. Mutta me jäädään sun kanssa jännittää, riittääkö finaaliin. Ja muille katsojille tiedoksi, kohta alkaa erä numero 9, eli kello 14 tänään maanantaina. Ja sen jälkeen taas kerromme tunnelmia ja klippejäkin täältä putkahtelee aina silloin tällöin. Ja seuraavan kerran täällä keilataan tämän tiistain ja maanantain jälkeen keskiviikkona, jolloin sitten alkaakin olla jo maailmantähtiä enemmänkin radalla tai lavalla, niin kuin tykätään sanoa. Ja silloin ehdottomasti kannattaa paikan päälle tulla näkemään ihan maailmanluokan tähtiä. Kiitos tältä kerralta ja palataan kuvioihin myöhemmin. Kiitos. Kiitos.